Himangaltahan tulee perunaa vaikka kuinka paljon. Ja miten hauskaa sen nostaminen onkaan. Kotiseutumuseon Teuvo tietää Himangasta kaiken. Ollut mun opettajana ja nyt myös mun lapsien rehtorina. Oon kauppias nyt 4. polvessa. Siitä se varmaan tulee, että meillä on semmoista palvelua, mitä muualta ei löydy. Täällä välitämme aidosti. Tervetuloa meidän K-Markettiin.